Seuraavassa esitetään, miten X-Delphi-kyselyyn vastataan mobiililaitteella. Ensin kirjaudutaan X-Delphi-ohjelmaan tässä tapauksessa Google-tunnuksen kautta. X-Delphin etusivulta valitaan oikea tila, englanniksi Space, ja siitä haluttu projekti, joka on kiusaaminen. Seuraavaksi ollaankin jo ensimmäisen kysymyksen äärellä. Useimmissa XDelfin kysymyksissä on kolmiportainen kaava. Ensin esitetään kysymys toiseksi ohjataan vastaan kysymykseen asteikolla ja kolmanneksi pyydetään vastaajaa perustelemaan asteikkovalintansa kommenttilaatikkoon. Omaa ja muiden kommenttia voi myös kommentoida ja peukuttaa. Seuraavat kysymykset noudattavat samaa kaavaa. Niissä arvioidaan neljää erilaista kiusaamistapausta kahden kriteerimuuttujan avulla. Tässä esimerkkitapauksessa vastaaja valitsee ensin asteikkovastaukset ja palaa myöhemmin täydentämään vastaustaan kommenteilla. Silloin vastauksiakin on toivottavasti enemmän, jolloin on mahdollista kommentoida myös muiden vastauksia. Voit katsella YouTuben Xdelphi kanavalta myös muita ohje- ja demovideoita siitä, miten Delfoi-prosessiin on mahdollista osallistua asiantuntijapanelistina joko mobiililaitteella tai tietokoneella. Erikseen on ladattavissa videoita, jossa XDelfin projekteja ja kyselyitä tarkastellaan fasilitaattorin eli Delfoi-managerin näkökulmasta.